Teijo-talot valmistaa erilaisia rakennuksia, jotka voidaan toimittaa asiakkaalle täysin käyttöönottovalmiina. Teijo-talot valmistetaan Suomessa Teijo-talojen omilla tehtailla. Tarkoin valvotuissa tehdasoloissa tapahtuva keskitetty rakentaminen on ekologista ja takaa lopputuotteen korkean laadun. Teijo-talo on täysin Suomessa valmistettu. Käytämme korkealaatuisia tarvikkeita, joista pääosa on kotimaisia. Rakennukset myydään aina kiinteään myyntihintaan. Pakettiin kuuluvat myös suunnittelu- ja rakennuslupakuvat sekä maanvarainen kantava teräsbetonilaattaperustus. Rakennukset toimitetaan pääsääntöisesti täysin muuttovalmiina. Tällöin kaikki toimitukseen kuuluvat työt, kuten LVI- ja sähköasennukset sekä kiinteiden sisustusten asennukset, tehdään valmiiksi jo tehtaalla. Talo on mahdollista toimittaa myös sisäpintatöitä vailla olevana, mikä soveltuu mainiosti tee se itse rakentajille. Ennen talotoimitusta asiakkaan tulee teettää tontille sorapatja Teijo-talojen maanrakennusohjeiden mukaisesti. Toimitusaikataulu tarkentuu rakennusluvan saannin jälkeen, jolloin rakennuksen käyttöönotto voidaan suunnitella päivälleen. Kun talo on tuotu paikalleen, voit muuttaa uuteen kotiisi, vaikka jo toimituspäivänä. Teijo-talot on vaivaton vaihtoehto rakentajalle. Haaveilitpa omasta kodista, vapaa-ajan asunnosta tai liike- tai toimistoratkaisusta, Teijo-talot tarjoaa luotettavan tavan rakennuttaa erilaisia rakennuksia eri tarpeisiin. Vuonna 2010 Suomessa on 4 Teijo-talotehdasta, joiden ansiosta voimme tarjota joustavat talotoimitukset kaikkialle Suomeen. Tutustu talomalleihin nettisivuillamme www.teijotalot.fi tai ota suoraan yhteyttä lähimpään tehtaaseemme.